pätkälle. Ja Ruori joutuu heti vaikeuksiin. Joten nyt on lähellä kyllä Ruori oli kakkosella tässä, mutta nyt siellä alkaa jälleen hänen autosakin höyryämään siihen malliin. Tätä kuskillakin ollaan vähän lämmössä pinnassa. Ruori joutuu odottamaan kyllä todella kauan pätkälle pääsyä. Ei lähtenytkään purkumaan tuolta pompaavalta Timon alas. Taas piilaa ja sieltä timottaa jälleen alas. Saisi jotain pitää Ja... Eikö se mennä niinku tosta ylös? Sitten tosta ei sit nyt tule alas. tuntuu, että alkaa Thunderbolt vähän römisemäänkin. Onko siellä hieman lämpöongelmia vai onko tuo vaan, että siellä joku... Ei ainakaan huolehtia autohöyryä. Älä Mersu. Vaan vähän paikkusäiliöstä vähän se pahan paikkaa huurua. Kyllä sieltä Ruoro tekee ratkaisunsa. Ja hänen tämä Suomen kilpailu on sitten näistä osin tässä. Ja löytäneen Tommi ympäri. Nyt varmaan kannattaa se Tommi vaan tarkistaa, että on ok. Muutellaan ja moottorikin näin nyt todennäköisesti kannattaa kääntää se auto vaan pyörilleen ja Tommi sitten tarkkailee ja ajelee hänetin vaan auto pois. Siinä tuskin kannattaa sieltä lähteä. Siinä on vaan yhtään mihinkään. Kaskisen Miikka tuon auton rakentaja tuolla hiikkuu ilmallinen todellakin. Ja löytyneen ottaa kädet ylös, jos tarkoittaa sitä, että mies on kuunnassa ja musiikki tuolla autollekaan juurikaan yhtään mitään samaa. Kyllä on vain kisaloppu siihen ja varmastikin tuo kolmas paikkakin katsoo. Varokaa siinä alapuolella, että ei pyöräillä autoliikkaan. Näin, sinne saatiin hieman puhalla vähän sitä osin. Ja lippua ylhäälle Ulle Kristian lopettaa tuolla pisteet tuonne ensimmäinen puolella kulua. Panettiin lähtää ajamisen mallia. Ei tuskaakaan. Arne ei turhaan kiertele, siinä vaan suoraan liposta ylitse. Voi olla ainakaan siitä nyt kaadinen siinä. Se rajalla. Siellä on Magner Iltaa. Aivan muille. Uudestaan, kunhan ei ole rajan ulkoa. Se jämähtää tuohon vähän matkan päälle. Siellä Magne poistuu sinne Pälkäneen lipat taas.
toistaan ja kohtuullisesti kääntää myöskin hassun kulmaan tossa ja kun näkee tuon portin, niin tajuakin, että nyt on kääntänyt mukaan. Sormia tuonne ja tänne ja sinne, sen jälkeen jo turvaa mitä mieltä näyttää. Pieniä takamerkkejä. Kohdiksen Raviriolle, kun ylhäällä asiassa puolella vielä itse laulaa ja kivasti katsotaan, miten tämä puolella sitten lähtee rullaamaan. So, unofficial result to Modern Art Limited class. Winner of today, Arne Johannesen, point 2009. Second is Mikael Jonsen, Pegasus, point 1631, eli 1631. And third position, arvatkaa kuka, Tommi Löytynoja, 1506. Ja ajatellaan ja ainakaan tuohon puoleen väliin mitään probleemia.
portin, Aaponen takarenkaan ylitse siitä portin. En ole aivan varma, mutta tuosta se ei kuitenkaan varmastikaan enää lähde nousemaan. Ate varmasti ottaa auton mieluummin ehjän alas. Nyt se on tulessa. Palomiehet sinne paikalle katsomaan, että mikä siellä lieskat lyö. Se on myynnissä se auto. Pelastakaa Save the Willy. Hiekkaa tuli ainakin nopeasti kylkeen. Oliko siellä vaan laasikuitu vai öljykö siellä paloi? Mikä siellä on? Kimpun aikaa tai pelätä sitä, että tuo täällä ottaa peräkrussi ottaa vankin. Ei joku äskenkään toinen pakki, niin siinä vaiheessa homma alkaa olla sitten siinä ja nyt taisi tuki jälleen saapua sinne rinteeseen. Vai kuitenkin, en ole varma. Hän on startussa Rosetin autolla ihan väliin. Tänään luodaan kilpailu. Turvahenkilökunnalle kiire ja myöskin Mihail Berg näyttää siellä, että minkälainen on Formula Offroad-auton pohjapanssarin muoto. Kyllähän alkaa tapahtumaan tällä viimeisellä pätkällä, on nämä aikamoisia show-miehiä nämä täällä. Poppimestaruuden aikaisemmin tosin kokonaan tois. Vihreät liput ylhäällä ja Jare matkaa. Ja puoleen väliin todella nätisti. Jare mukana Maurissa 4x4 maailmanlehti. Veijo Mauri jo korjaamo, Castron ja K. Salosen auto korjaamo. Jare ottaa varmastikin tuolta renkaat tuohon penkalle ja ei, mitähän siellä nyt sitten tapahtui. Kävi portin ylitse, niin siitä ylitse sitten porttilinja alaspäin ja se tarkoittaa sitä, että Jare saa tuon enimmäisen portin pisteen määrän, mutta jää ihan nuo viimeiset tarvittavat 10 pisteet saamatta. Nyt sitten jännitetäänkin, että miten tässä käy, että miten nämä kaksi viimeistä autoa. Roger Boden, Strogilla puolustaa vähän reikä ilmaan, eli iltaa ja puhjaa tuonne Urmamoottoriin. Sivutarjoihin ja antaa yleisö totta kai aplodin. Jare Salonen ja Ville Rauto. Roger Boden. Piissaavan puolen välin asti ratan todella näyttävästi.
tuleeko tuo portti silloin kun se on otettu tuolla puoleen väliin autoa. En tiedä tarkalleen sääntöjä, mutta se selviää heti kuluttua nähdään pisteet tuolta ylhäältä. 250 pistettä, joten ei tule täysiä. Viimeinen autoradalle ja ratkaistaan kilpailun voittajaa. Aika paljon helpompaa. Jare Saloselle tuo 3. sija. Katsotaan tuolta vielä ylhäältä, varmistetaan, että oliko se täynnä 350 pistettä. Kyllä, näin se on, ja se tarkoittaa sitä, että Tietysti Josseen menee omalle luvulle. Ja mitä pisteitä? Nyt hyvä yleisö